sitten. Tehdään tosta ainoastaan asennus. Tää on vähän tämmöstä säätämistä, kun uusi käytti eikä hirveemmin tässä Linuxia säätänyt, niin tiedä sitten, että mitä tästä tulee. Toivotaan, että jotain saataisiin jotenkin asennettua se. Jos ei muuten, niin sitten mennään uspilla, mutta se on vähän kökköä. Ja se on sitten eri asia, että mitä käy, että puuttaako se kumminkin Windowsiin siitä sitten. Jos ei se osaa sitä hienosti, no niin, sitten jatketaan. Nexti. Joo, ja englanniksi. Nyt se etsii asemia. Joo. Uusi FreeBSD. Remove all. Mikä se toi nyt sit kumminkin on? Katsotaan, jos mentäis ilman tota revieviä tosta Nextiin, mitä se sitten sanoo. Ei me vielä nyt haluta. Otetaanpa sitten toi tosta noin. Nyt mennään Nextiin. Nyt se näyttää meille nämä hienot täältä. Ja se on vissiin tuo nyt se, mihin me halutaan se asentaa. Palataan Nextia. Right, changes to diski. Joo, siinähän se näyttäisi olevan. Ei laiteta mitään salasanoja, mennään Nextiin. Sitten alkaakin näköjään asennus. Toivotaan nyt, että se meni sinne oikeaan paikkaan, minne sen pitikin mennä. No. Ei tässä kai kauaa sitten mene. Aika näpsäkkää se tuonne menee. Katsotaan, onko Irkissä tapahtunut mitään hienoa. Noin. Sinne menee nyt Meeko-koneelle. Katsotaan, jos me jostain päätös. Aika nopeasti kyllä menee. Ei mikään hitaana. Tikkukin voi olla vähän esteenä, kun se ei mitään nopeinta. Mikäli ja tikku toi nyt on jostain assuuntahan toi on saatu parikikainen tikku, niin ei siinä mitään. No niin. Eipä osaa oikein tarkentaa tää Desire näköjään, mutta ei se mitään. Sinne menee. En muuten nyt muista, tuliko tässä suoraan tota YouTube-uppausta. Facebookin on, mutta en mä sinne sitä jaksa laittaa. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Hidastaa. Eikö tää pitänyt olla nopee? Joo, se kestää. Kamera on vakaassa kädessä, kuten huomaatte. Katsotaan, riittääkö toi imagen siirto tuonne hard driveen vai mitä siinä sitten käy. Asentaako sitten? No niin, nyt tulee jotain hienoa. Tulee ihan vanhat Mac-fiilarit noista hienosta osoittamista mieleen, että ai. Nyt asennetaan bootloaderi. Katsotaan sitten mitä hajoaa. No niin, nyt ne otetaan. No on laitettu. Suljetaan tämä. Meeko varmaan kohta puuttaa itteensä. Näköjään noin. Otetaan tikku mäkeen. Katsotaan mitä käy. Mikä meille täältä boottaa sitten? Boottaako Meeko vai mennäänkö me suoraan tonne Windowsiin? No Meekohan sieltä tulee. Se on sitten eri asia, että miten me saadaan Windows toimii, mutta se on sitten sen ajan murhe.
Tiedä sitten nyt, olisiko tuossa ollut Acerilla joku hieno systeemi, mistä olisi saatu säädettyä noita systeemejä, että mikä puuttaa. Keyboardiksi me valitaan Suomi täältä jostain. Onko meillä Finlandia? On meillä Finnishi. Tulee ihan kyllä Linux-fiilarit tästä mieleen. Jatketaan eteenpäin. Time Zone. Onko siellä jossain sitten Euroopasta Suomi? Siellä jossain vilahti. Tuolla on Tallinna. Siinä on Maarihamina. Siinä olisi Helsinki, mutta se on niin vaikea se lausunta. No, nyt ollaan Helsingissä. Jatketaan matkaa. Joo, mitä? No, johan on kello väärässä. Kyllä se pitäisi olla vasta 0. Mikäs se nyt kun ei ota sinne? Otetaan sinne 0. Joo, 0,25. Muuten pitääkin ihan ok. Eiköhän se mennyt sinne. Jos se ei mennyt, niin voi kyynellä. Kyllähän me halutaan, jos se jotain sylkeä erroria, niin lähettää saman tien. Ollaan niin kilttejä. Sillä laitetaankin tosta usernameit. Ei voi näyttää, että ette arvaa näitä koskaan. Otetaan sitten vielä passukin, ettei kukaan tahansa pääse kiinni. Noin. Ja jatketaan finish. Joo, salasanamoka oli vähän heikko, mutta ei se mitään. Jatketaan sillä. Joo, nyt se chattailee. Nyt se taas vissiin boottaa itsensä. Noin. Sitten se meiko käynnistiikin siihen mieleen nätisti. Katsellaan sitten lisää, kun pääsee vähän sisään, että minkälaista sieltä sitten on tulossa. Mutta nyt upitaan videot.